niin mä äsken yritin skämmiä, koska Jaakko yllytti mua. Mutta, ja onneksi Antsu esti mua, niin mä en oo onneksi vielä skämminyt ketään. Se mua on skämmiä ketään. No mistä ne 2 puukkoa ja noi kuvat on? En mä sitä tiedä, kysy Jaakolta itellä. Saatan. Ja mä oon kattu tuolta jostakin paikasta, mistä ne näkee, että niin, ne on ihan eri paikasta tullut, mistä toisen jakson, mistä ne on tullut. Ja vitu CSGO Exanke. Niin siinä näkyy, millä se puukko on ollut ennemmin. Se ei oo tullut mistään sana CSGO, mikä se on, mikä Jaakko sanoo. Niin. CSGO-pelaat, jolla on miljoonia tilaajia käyttää sitä. Kultatorakka. Tostakin se näkee, mistä se on tullut. Kultatorakka. Ja miksi sä huijasit Antsua, et sä oot sun isällä? Kultatorakka. No, muiskalla tää. Kultatorakka, nyt sä kyllä raivoit mulle, mut sä jäät rekordille äsken, kun sanoit, että sä yritit skämmiä yhtä tyyppiä. Se meni Niin. rekordille kuule nyt, voi ja kättä pöksyy. Puhelusta aika moni muukin. Ripmaine. No ihan varmaan ripmaine. No, ihan sama. Sit se alkaa taas skämmimään, kun se lyö enää. No ei, en mä tässä ole onneksi vielä skämminnyt ketään. No et vielä. No mutta onko sulla todistet sit, et sä et oli? Yrityskin on jo teko. Jos sä No yrität niin. dossiin jonkun, niin se on jo rikos. Niin. Joo, periaatteessa. Tai varastaa kaupasta ja varastaa mutta sama asia. Varastaa onneksi muumitikkarin. Onneksi mä en skämminyt sitä tyyppiä. No niin, mut sekin, että kun yrittää, niin sekin on jo aika suuri uhka. No joo. Se voit koska vaan skämmi Mut uudestaan. hei. Laita No, sun kyllä. Steamin käyttäjäslinkki, niin mä tarkistan, että sä ostit sen sun äidin passirahalla ne sen sun puukkos. Se on kyllä Niin, vähän outoa, tähän että... sanoit, että tähän ostit jonkun moraanin mukaan passirahoilla. Olikohan se puukko skämmitty just? Se ei ollut skämmi. Laita se Okei, tuossa Steam-profiiliin linkkis. Niin. Eikö sen näe Marketplaceissakin, et se on Me nähdään, että onko sä ostanut sen, niin jos et sä ostanut, niin silloin sä oot skämmännyt sen. No en mä Siinä sitä on hyvät- marketista oo No se voinut ostaa. näkyy vittu, se tosta samasta linkistä näkyy mistä se on tullut. Niin. Niin, tosta tämmöstä linkistä Se näkee. ei voi olla OP-skins, kun sä sanoit, että sä et ostanut sitä OP-skins. Niin. Kaanpa. Sillä me saadaan tietää, että onko sä skämminnyt. No kohta se lähtee puhelusta. Niin, ja pian. En mä niin säädettävää. No linkkaa nyt se marketti. Kohta se tekee uuden käyttäjän silleen, Putterilta, se oho. on tullut joltain putterilta. Putteri. Niin toi Jaakon Niin, no. mura on tullut joltain putterilta. Se sanoi, että se voitti se CSGO, mikä oliko se Hunt vai mikä se oli. Niin, Mulle Jaakko ainakin väitti, että se sai sen CSGO Jackpotista. No niin, mutta ei ton mukaan. Sä sanoit CSGO Jackpot, sä sanoit CSGO Huntti ja se on tullut... Se ei oo käynyt Joo, CSGO Hunt. Sama asia CSGO Huntti, CSGO Jackpot. No, mut se ei oo käynyt niitten bottien kautta. Tuossa Niin, näkyy, ja jos se on on käynyt joku tullut- CSGO Hunt botin. Se on tullut se on jonkun putterin puukko. Mulla No ainakin niin. Jaakko... Kunnoskämmeri, 90 mura. On sekin ihan vittuna Niin. rahaa. Mulle rupee tuutella skämmäri. En mä sitä oo skämminyt. Jaakko No ainakin mistä väitti, sun että se on oma voittanut sen. Mistä se sun oma puukkos on? Mä haluan sen tietää. Anna nyt se linkki, mikä tuossa piti antaa sun Steam-profiilista. Vai eikö sulla olekaan munaa? Se on Miten se musta Steam- tuntuu, että tässä käy samalla lailla kuin Kultaturakka kaikilla kanavilla. Se ekana homma on YouTube-mainen. Sit se alkaa skämmissä YouTube-kanavalla, koska Niin, kaikki luottaa siihen. Sitten poistaa. No en mä kyllä onneksi kämmimään sillä alalla. Mä aluksi Sä oot jo kelasin. skämminyt. No, Miksi no laita joo. se linkki siitä sun puukosta sun tai siis sun inventorista laita linkki. Niin me katsotaan missä se puukon peräys on. Ihan riittää Steam-profiili. Voit sä laittaa feikki Steam-profiili siihen? Ei. En laita fake Steam-profiilia. Miksi sulla on muuten Kussen nimi? Niin, En mulla enää, mä oon vaihtanut sen. No on kyllä se mulla- mulla ainakin vielä näkyy Kussen nimenä. Jep. Mulla on kulttuurirekkana. niin se on kultarakka, mutta... Ei Subets haluu tähän, voiko se tulla? Ja miksi helvetissä sulla on taas uusi kype? Niin, ja minkä takia... Privaattiskypä. No minkä takia se on Kussen nimellä? Koska mä Koska sanoin, se että yrittää mä skämmiä alan sillä, miksi sillä muuten olisi eri kype? En mä ala skämmimään Sä sillä nimellä. yritit Mä skämmiä sen nimellä. Ihan varmasti. En oo yrittänyt. Se puhelu epäonnistui, kun se ei oo mun kontakteissa. Sen Tomsai lisätty sen siihen yhteen. Mut hei, Välillä se toimii. tehkää mitä tehkää, mut hei mä lähden varmaan tästä. Ei kun sä nyt laitat se sun Steam-profiilin linkki. Niin. Laita sen nyt. Ei se voi eli se on skämmännyt, se ei voi laittaa sitä. No niin.
En mä sitä tavallaan skämmännyt, mut jos... Tää- Tarkka, mä oon pettynyt suhun. Ai Mäkin oon. tavallaan. Sanoiko se just tavallaan? No niin, eli se myönti. No niin, eli se myönti sen. En mä sitä oo skämminyt. Laita nyt se Steam-profiilis linkki. Se on siten, että No niin. tavallaan lupasin tehdä shoutoutin siitä tyypistä. Niin, eli etkä tee. Elikkä sä skämmäsit ja huijasit meitä, että sä maksoit passirahaa. Ei vittu Niinku kultatorakka. Ei se oo kyllä skämmäämistä. Omma. Miksi sä kusetit meitä, että sä maksoit Sä et ehkä skämmennyt sitä, mutta sä skämmäsit meitä kaikki muita. Koska Minillakin sanoi, että jos mä alan tekemään silleen, että mä myyn shoutoutteja, niin Se on se ei vittun enää nolla. kavereissa. Mulla ei oo noin, kun tarkka No, missä mut kanssa hei. sanonut. Niin, mut miksi sä vittu saat? Sunkaan Kultatorakka. kuvaa sunkaan yhtään Ei. mitään. Kultatorakka, jos se vaikka sanois noin, niin miksi helvetissä meet myymään jollekin shoutoutin silleen, että sä antaa sille puukon? Onks se vitun Toi tyhmä? on ihan helvetin noloa. Käytössä rupeat myymään shoutoutteja. Sitten myyt vielä sun striimiin modeja. Ja hei, Oikein. Ja no sit Minillakin. Kyllä säkin oot shoutoutteja silloin sun YouTube alkupuolella. Jos. myynyt, et ei sun Kukapa ei ois myynyt jossain 1000 tilaa shoutoutteja. Niin. Jopa Subets PvP ja Master MC PvPkin on tehnyt shoutoutteja. Mulkin 1000 tilaa ja mä oon tehnyt shoutoutteja. Et sä kyllä tehnyt tolle kanavalle yhdestäkään. Puhutaan suuresta rahasta. Et sä voi käyttää sun tilaajia hyväksi. Niin. Tavallaan hyvä. Maksoit 60 € joku, että se tekis shoutoutin. En mä usko siitä. Mä en usko Kultatarkka, että sun YouTuben maine Alo. kyllä. Kultatorakka yrittää skämmi kusson nimellä ja se ei uskalla laittaa se Steam-profiilin linkkiä. Ai vittu, täällä saatana kuulee edes omaa puhetta, kun täällä huutaa kaikki päällekkäin. Ja mä lähden tästä puhelusta, niin ainakin sä et selvillä mistä se... Sä et vieläkään laittanut sen sun Steam-profiiliin. Että voi selvittää, missä se puukko on tullut. Voi perkele. Niin laitat sä sen? Voi suoraan laittaa Quatson teille sit radesta. No ei, kun voi laittaa. No se voi olla ihan mikä trade tahansa. Niin. Kultaturakka, miksi et voi liittää? Eikä sä et myönnä nyt teet. Ja täällä leikillä jotain poliisia ja rosvoa saatana täällä. Mut siis aluksi sä sanoit, että sä ostit sen sun äidin passirahalla. Niin ja sit se skämmäs sen. Mä en vittynyt sanoa tilaajille, että Sä mulla on sanoit- shoutoutti. Sä sanoit sun tilaajille just, että sä ostit niillä passirahalla. No joo, mut mä en vittynyt sanoa niille, että mä olin alun perin niinku tekemässä shoutouttia siitä. Mitä järkeä tollasessa shoutouteissa edes on? Niin ja sit toi teki vittu eristyyppejä skämmi kussen nimellä. Sanoisiko sullekin, Teppo? Mitä järkeä tollasessa on? Teppo saa niistä rahaa. Niin se. Hyvä kunkin on huudella. Niin, mutta miksi vitus teit uuden skypeämet skämmi kussen nimellä? Yritäks pilata se YouTube-mainetta? En mä kyllä kussen nimissä oo skämmi. No just sanoit alussa, että sä oot yrittänyt skämmiä sen nimellä Niin, yhden. se sanoi, että yritit. Ei Gusse tykännyt, kun sanoi sille. Niin. Ei muutenkin en mä oo sen nimi skämminyt vielä ketään. Niin, mutta sä yritit skämmiä, etkä on vielä. Ei tässä kypessä oo enää, niinku ei täällä ois kavereissa ketään. Katsotaanko? Ketä mä oon Nähdä skämminyt. profiili. Okei. Niin. Joo, se on Sanoit, näin että kaveri. ei oo Häki. ikinä. Kultaturakka, voit sä linkkaa se sun Steam-profiilin nyt? Niin, laita se Joo, link. mut halutaanko se Steam-profiili? Kultatorakka haluaa näyttää videokuvaa. Hyväksymme tämän. No niin, Näettekö tää? nähdään me. Joo. No poistitko se kaverista sille, jolle se myyt shoutoutin? Tuu mikä jätkä. En oo poistanut. Se on ite poistanut mut. Joo varmaan joo. Vittu antaa moraa ja poistaa sut kaverista, joo ihan Aika Ei, heti. minilaki! Soppa hyväksy mun pyynnön, niin mä kysyn nyt siltä. Joo. Ja se puhuu. Jätkälä heitti niinku meille 3 kaikille yhtä aikaa kaveripyynnön. Pikkusen kun me ihmeteltiin tuossa puolessa, kun 3 tulee yhtä aikaa kaveripyynnön. Siis kuka sä oot? Subets. Kuka sä oot? Kaveripyyntö. En mä lähden tästä puolusta. Nonni, skämmeri moikka. Lähti ilta. Mukavia skämmijatkoja. Oot sen.